Kilpailu venäläisasiakkaista kiristyy maan eri alueiden kesken. Esimerkiksi Joensuun seutu tarjoaa alueellista kanta-asiakaskorttia venäläisille. Myös isot kauppaketjut ovat laajentamassa omia kanta-asiakasetujaan venäläisille. Sergei kävi joulukuussa 4 kertaa Joensuussa ja nyt hän on täällä taas. Ensimmäisenä venäläisenä Sergei sai näppiinsä Joensuu Region-kortin. No, русские любят скидки, поэтому любые предложения будут нам как бы интересно. Joensuun seudun kanta-asiakaskortilla saa alennuksia ja muita etuja, jotka liikkeet itse määrittelevät. No ne hakee varmaan sitä statussymbolin luovuttamista venäläiselle asiakkaalle, asiakkaan sitouttamista, henkilökohtaista huomioimista, omista tuotteista ja palveluistaan, tiedon levittämistä, markkinoimista, hyvin monenlaisia asioita. Очень часто. Я часто бываю в Финляндии, часто совершаю здесь покупки, поэтому буду пользоваться часто. Kortti on ladattavissa myös mobiiliversiona. Se onkin kiinnostanut yrityksiä, tarjouksia kun voi siitä tutkia Venäjällä jo ennen matkaa. Tai navigoida karttapalvelun avulla jopa suoraan tarjouksen luo. Ehkäpä kortilla voi vähän prassailla myös Pietarin tai Moskovan baareissakin. Onko venäläisille tärkeämpää, että heillä on lompakossa tuo kortti, kuin että mitä sillä saa? Kuule, se on puolet ja puolet ihan siitä, että se status on erittäin tärkeä myös tässä jutussa. Kilpailu venäläisten ostoista siis kiihtyy Suomessa. Isoista kauppaketjuista K-ryhmä on tarjonnut toista vuotta matkailijan plussakorttia venäläisille. Bonusta tai pisteitä ulkomaalaisille ei voi tarjota. Alennus tai etu on annettava ostohetkellä.